No niin, tervetuloa jälleen Franzan Sokimanager kolmosen pariin. Viime jaksossa aloitettiin kausi 0203. Unohdin katsoa draftista, että ketä suomalaisia varattiin. Katsotaas nyt. Jarkko Immonen San Jose, Kalteva Tampa, Kevin Kanten Islanders, Lindlöf Dallas, Tuukka Pulliainen St. Louis, Anssi Salmela San Jose, Oskari Korpikari Islanders, Kari Lehtonen Edmonton, Ville Leino Nashville, Lennu Petre Chicago, Mikael Vuorio Washington, Sean Bärjenhaiva San Jose, Topi Jaakola Chicago, Joni Pitkänen San Jose, Annu Toivonen Buffalo, Ville-Matti Koponen Carolina, Valtteri Filppula Colorado ja Kari Akkanen Washington. IR-listalla ei ole ketään ja joukko on muuten terve, paitsi Nikulin on hetken sivussa. Johtoporras on tyytyväinen. Viime kuun aikana 6 voittoa ja 4 tappiota. Sergei Kontsar 8 viikkoa sivussa. Josef Palela kestää vielä sopeutua. Anaheim vastassa. Voitto. Pärssinen, Lehtinen, Fahe, Sidney, Green, Pärssinen. Nikulin on melkein kunnossa. Los Angeles 2-1 tappio, Saleh, Blake, Sveikovski. Nikulin on nyt kunnossa. Trade Mikael Leighton ja Kyle Greenty Chicago. Alan Rourke ja Stephen Tepperi oikeudet Colorado. Nashville. 3-1 voitto, Pusek, Lumme, Nilsson, Koivu. Sef Halper pelasi 500 pelinsä. Tsiki Palfi 750. Jaroslav Spasek, nyt Sösi ja Fjodorov Karolainaa. Karja sai 600 pistettä täyteen. Minnesota 4-0 voitto. Nikulin, Pusek, Tankei, Pärssinen. Se oli Norrenalle nollapeli. Rangers 5-3 voitto. Kotalik, McCauley, Pollock, Nilsson, Moody, Schäfer, Wisnowski. Osolins pelasi 750 pelinsä. Niissä 666 pistettä. Kohta 500 syöttöä täynnä. Jaroslav Spasek pelasi 500 pelissä. Jonathan Girard Chicago, John Erskinen Rangers. Atlanta 8-3 voitto. Koivu, Tankei, Stoll, Leclerc, Koivu, Kasparatis, Koivu, Stoll, Tankei, Salei. Koivu teki 4 plus 2.
Koivulla on nyt 21 pistettä 16 peliin. 11 maaleja. Tampa. 2-2 tasapeli. Krestanovic, Busek, Kari ja Tankei. Florida. 2-6 tappio. Eriksson, Bates, Sedin, Kamaleri, Zetterberg, Petriläinen, Sedin, Tyson Nash. Pärsin on nyt parempi right winginä. Selänne sai 500 syöttöä täyteen. Svela sai 750 peliä täyteen. Washington 0-3 tappio. Hyvönen, Sundström, Tärsi, Taker. Patrick Roa pelasi 1000 pelinsä. Vielä jaksaa. Philadelphia. 1-2 tappio. Sykora, Forsberg, Mudin. Mudin on 2 viikkoa sivussa. Mulla oli täällä vissiin tarpeeksi hyökkäjiä, kyllä. Martin McInnes pelasi 750 pelinsä. Iserman sai 1500 pistettä täyteen. Alex Tankei 6 päivää sivussa. Jason Ward New York Rangers, Chris Wells Atlanta. Mutta nyt mun pitää nostaa joku hyökkääjä ylös. Holmqvist pääsee ylös. Pittsburgh. Kaksi 7 tappio. Leap, Whitney, Leap, Lemieux, Perot, Jakri, Näslund, Jakri, Koivu. Holmqvist on nyt parempi left winginä. Höylund pelasi 500 pelinsä. Nick Pointtonin syöttöputki 8 peliä. St. Louis. 4-3 voitto. Koivu, Salei, Fjodorov, Höglund, Brown, Zetterberg. Ja Zetterberg ratkaisi jatkoajalla. Pointtonin syöttöputki 9 peliä. Katsak sai 500 syöttöä täyteen. Asville 5-1 voitto. Lehtinen, Koivu, Osolins, Simon, Zetterberg, Zetterberg. Voittoni syöttöputki 10 peliä. Jason Wooli sai 500 peliä täyteen. Thomas Moit siis Bostoni, Duvi Westcott Toronto. Stu Grimson 5 kuukautta sivussa. Tankee palasi täysillä harjoittelemaan. Tuli vähän isompi treidi. Jason Allison, 6. kierroksen varaus ja Bert Brygleri oikeudet Los Angelesiin. Anders Myhrvold, Kelly Fireside ja 6. kierroksen varaus Carolina.
Ville Peltonen pelasi 500 pelinsä. Andreas Takka 750. Danny Marko 500. Barrett Säkmän 6 kuukautta sivussa. Eliaksen maaliputki 5 peliä. Pointoni syöttöputki katkes. David Stecker ja 6. kierroksen varaus Rangersiin. Karel Petik ja Robert Burakovskin oikeudet Washingtoniin. Phoenix. 3-3 tasapeli. Whitney Zetterberg, Katsak, Pusek, Katsak, Sopel. Brian Muir pelasi 500 pelinsä. Scott Niedermayer 750. Tanke on kohta takasi. Kehitystä tapahtunut. Pavel Demitra kuukauden pelaaja, Nikolai Habipulin kuukauden maalivahti. Ollaan tällä hetkellä 2. divisioonas, 4. konferenssissa, 9. liigassa ja pudotuspeleissä menossa. Säkits johtaa maalipörssiä. Demitra pistepörssiä. Ruslan Saleilla on paras plus-miinus. Happipulinilla eniten voittoja. Samoin paras maalikeskiarvo ja torjuntaprosentti. Happipulin, Rua ja Vokoon on pelannut eniten. Happipulin ei ole myös eniten nollapelejä. Jeremy Roenick pelasi 1000 pelinsä. Johtoporras on tyytyväinen. Tanke on melkein kunnossa. John Jacobin pelasi 500 pelinsä. Phoenix. 4-0 voitto. Zetterberg, Lehtinen, McCauley, Moody. Se oli Norrenalle 0 peli. Sergei Jerkovic pelasi 500 pelinsä. Tanke on kunnossa. Eli tiputetaan Holmqvist takaisin reserveihin. Udinkin on melkein kunnossa. Jarosa Kriste 6 kuukautta sivussa. Columbus 5-3 tappio. Bodein, Kainz, Busek, Kari ja Koivu. Marko Kauppinen, Susinski, Antropov. Petnar 3 päivää sivussa. Miha Hansus pelasi 500 pelinsä. Udin on kunnossa. Nashville. 5-1 voitto, Nilsson, Pusek, Kankaanperä, Tankei, Simon, Lehtinen. Peter Sykora pelasi 500 pelinsä. Vincent Le Cavalier 4 päivää sivussa. Theo Fleury pelasi 1000 pelinsä.
Andrew Alberts 5 kuukautta sivussa. Mario Lemieux pelasi 1250 pelinsä. Suupo sai 500 syöttöä täyteen. Teppo Numminen 600 pistettä täyteen. Selä teki 3+1 Atlantaa vastaan. Pittsburgh. 3-3 tasapeli. Tankei, Votskov, Timonen, Tankei, Stuart, Moody. Selänne sai 750 peliä täyteen. Washington 6-0 voitto. McCauley, Mudin, Tankei, Zetterberg, Ehtinen, Pärssinen. Se oli Norrenalle taas nolla peli. Jean Gagnon 500 peliä täyteen. Dan Snyder 5 kuukautta sivussa. Joe Thorntonin maaliputki 5 peliä. Frantisek Kaperille pelasi 500 pelinsä. Rangers 3-6 tappio. Pelange, Zetterberg, Vondra, Hecht, Zetsinger, Whitney, Katsak, Zetsinger, Whitney. Osolin sai nyt sen 500 syöttöä täyteen. ...758 peliä, 671 pistettä. Montreal. 1-1 tasapeli, Pusek ja Aukoimaalien tekijät. Desjardins sai 600 pistettä täyteen. Markus Ragnarsson pelasi 500 pelinsä. Ottava. 1-0 voitto. Saku Koivu ainoa maalintekijä. Se oli Norrenalle taas nolla peli. Martin Celinas 1000 peliä täyteen. Mark Movers pelasi 500 pelinsä. Jean-François Lappe Anaheimi ja 5. kierroksen varaus Phoenixiin. Toronto 1-4 tappio. Kosovo, Thornton, Jomi, Jatsmenev. Lankovi pisteputki 12 peliä. Nyt 13. Boston 5-1 voitto. Zetterberg, Koivu, Tankei, Eriksson, Gomez, Zetterberg. Mike Amalerin pisteputki 12 peliä. Brenda Morrison sai 500 peliä täyteen. Märti Murra 6 kuukautta sivussa. Mike Pekka 750 peliä. Kimmo Timonen 500 peliä. Jean-François Fortin 6 kuukautta sivussa. Erik Houde 500 peliä. John Clem Atlanta, Nolan Brad Dallasi. Anaheim.
2-1 tappio. Koivu, Drake, Afanasenko. Vankovi pisteputki 14 peliä. Kammalerin pisteputki katkee Vankovien 15 peliä. Daniel Perriere 4 viikkoa sivussa. Chicago 5-2 voitto. Quint, Zoltok, Nilsson, Pusek, Lehtinen, Sidney, Koivu. Daniel Suprus 4 viikkoa sivussa. Ajan Moran 500 peliä täyteen. Anaheim erotti GM Brayden Rae. Rick Cooper on Anaheimin uusi GM. Lankovin pisteputki 16 peliä. Peter Bruha ja kuudennen kierroksen varaus Bostoni. Brian Muir ja Matt Glennonin oikeudet nyt Jerseyyn. Philadelphia 1-0 tappio. Jukka Hentunen ainoa maalintekijä ja Kiprusov pelasi 0. Dmitri Shomi 5 viikkoa sivussa. IR-listalle. Aris Primanis 500 peliä. Matthew Schneider 1000 peliä. Best Skater Jakri. Artest Soteron Quint. Smartest Pavel Datsyuk. Talkest Nathan Perot. Fastest Marian Hossa. Best Role Model Mario Lemieux. Cleanest Sami Salo. Talkest Goalie to Beat Jean-Sébastien Chiguet. Coach you was like to play for Bruce Bell. Hankovin pisteputki 17 peliä. Pallardin syöttöputki 8 peliä. Ikinla pelasi 500 pelinsä. Martin Saint-Louis kuukauden pelaaja. Roman Turek kuukauden maalivahti. Ollaan toisaan divisioonas. Neljäntenä konferenssissa. 8. liigas. Säkits johtaa maalipörssiä. Lanko on pistepörssiä. Zetterbergillä paras plus miinus. Apipulinilla eniten voittoja. Paras maalikeskiarvo. Siguerella paras torjuntaprosentti. Hapipulina eniten 0 pelejä. Hapipulin ja Voko on pelannut eniten. Johtoparras on edelleen tyytyväinen. Dallas. 4-1 tappio. Lankov, Frolov, Lankov, Demitra, Nilsson. Lankovin pisteputki 18 peliä. Paleekin on melkein jo sopeutunut joukkueeseen. Keith Katsak 2 kuukautta sivussa. Pallardin syöttöputki 9 peliä.
Philadelphia miettii päävalmentajan vaihtoa. Colorado 6-3 voitto. Osolins, Pärssine, Sandin, Osolins, Adams, Tanke, Säkits, Koivu, Zetterberg. Hakkovi pisteputki 19 peliä. Darryl Sydor 750 peliä. Steve Staios 750 peliä. Thornton päivästä päivää sivussa. Se vaikka teki hattutempun, niin loukkaantui samassa pelissä. Pallardin syöttöputki katkes. Hal Kill 500 peliä. Vancouver pisteputki 20 peliä. Teemu Elomo 12 kuukautta sivussa. Se on päässyt pelaamaankin. Edmonton 4-0 voitto. Kankaanperä, Zidnik, Tankei, Nilsson. Se oli taas nuoren alle nolla peli. Darius Kasparaitis pelasi 750 pelinsä. Se ei ole tällä kaudella enää päässyt pelaamaan niin paljon. 313 pistettä, 750 peli. Plussan puolella 67. Ethan Morrow 6 kuukautta sivussa. Hakkoven pisteputki 21 peliä. Patrick Roy teki vielä vuoden jatkosopimuksen Montrealiin. Chris Osgood 6 vuoden jatko St. Louisiin. Dan Clotier, Philadelphia, Markus Ragnarsson, Bostoni. St. Louis. 1-0 voitto, Markus Nilsson. Se oli Norren alle taas nolla peli. Säkits 7 päivää sivussa. Lankovi pisteputki 22 peliä. Thorntonin maaliputki 5 peliä. Vancouver 5-1 voitto. Cotier, Nikulin, Zetterberg, Lehtinen, Pusek, Whitney. Fredrik Mudin 9 viikkoa sivussa. Mudin loukkaantui taas. Se ei meinaa pysyä yhtään eheänä. Nyt pitää nostaa joku ylös. Se on se Holmqvist. Lankovin pisteputki päättyi vihdoinkin. Francis Boulon pelasi 500 pelinsä. Samoin Patrick Elias. Shara päivästä päivään sivussa. Los Angeles. 1-3 tappio. Tänström, Pominville, Osolis, Arnot. Igor Ulanov pelasi 500 pelinsä. Samoin Jamie Wright. Chris Pronger 5 vuoden jatko Ottava.
Buffalo 3-0 voitto. McCauley, Nilsson, Whitney ja Norrenalle taas nolla peli. Glenn Murray 3 kuukautta sivussa. Aleksei Kovaljovi maaliputki 5 peliä. Thorntonin pisteputki 12 peliä. Dallas 3-1 voitto. Koivu, Carson, Nilsson, Eriksson. Eikä ruotsalaiset maalintekijät Koivua lukuun ottamatta. Ja sitten loukkaantuu Ray Whitney 4 viikkoa sivussa. Piste per pelitahtia pelannut tälläkin kaudella. Ja nostetaan lisää pelaajia ylös. Michal Prospel pääsee takaisin pelaamaan. Thorntonin pisteputki 13 peliä. Clark Wilmbrass 500 pelissä. Phoenix 2-8 tappio. Semjonov, Selänne, Parnes, Rosival, Lehtinen, Osolin, Selänne, Semjonov, Selänne, Mikkonen. Rusek. Niinpä niin. Mun varaama maalivahti. Ei päässyt ikinä pelaamaan, oli vaan luukulla. Päässyt Phoenixissa pelaamaankin. Selänne teki 3+1. Jason Potterin sivussa. En tiedä kuinka kauan, mutta kauan. Sumi palasi harjoituksiin. Ilkka Mikkola ja Craig Fergusonin oikeudet Pittsburghiin. Silva Lefebvre ja Ed Pattersonin oikeudet Montrealiin. Thorntonin pisteputki 14 peliä. Norm Marakko Buffalo. 3. kierroksen varaus Pittsburghiin. New Jersey 3-2 tappio. Spasek, Eriksson, Cook, Fedotenko, Koivu. Eriksson 3 päivää sivussa. Lehtinen 3 viikkoa sivussa. Kyllä on. Kaikki hyökkäjät loukkaantuu. Lehtinen IR-listalle. Siellä on jo 4 hyökkääjää. Sitten nostetaan taas 2 hyökkääjää ylös. Eloranta. Ja Hannula. Page Pataklia 500 peliä. Matthew Barnaby 750. Darcy Tucker 500.
Tommi Santala New York Rangersi, Marc-André Bergeron Washingtoni. Thorntoni pisteputki 14 peliä. Eriksson on melkein kunnossa. Minnesota 3-1 voitto. Sidnik, Jussi Jokinen, Koivu McCauley. Jason Marshall 500 peliä. Sergei Fyodorov 300 maalia. Daniel Alfredson 750 peliä. Eriksson on kunnossa. Nyt voi tiputtaa jonkun hyökkääjä. Mika Hannula. Ehtinen palas harjoituksiin. Tiputetaan se Hannula sinne. Los Angeles. 1-3 tappio. Pomin, Ville, Arnold, Koivu, Alfredson. Joe Sakic, 5 vuoden jatko, Colorado. Los Angeles toisen kerran. 6-2 voitto. Lang, Eloranta, Salei, Pusek, Puher, Eriksson, Koivu, Pusek. Mika Holmqvist on nyt parempi right winginä. Hytsösi miettii päävalmentajan vaihtoa. Selänne 5 kuukautta sivussa. Sehän teki 2 vuoden jatkoa Phoenixiin. Anaheim. 5-2 voitto. Nikuli, McCauley, Eriksson, Osolin, Spros, Devero, Kunitz. Tyron Quint päivästä päivään sivussa. Patrick Fischer 500 peliä. Janne Niinimaa 500 peliä. Rob Lake pisteputki 12 peliä. Kehitys. Joe Thornton kuukauden pelaaja. Sebastian Charpentier kuukauden maalivahti. Ollaan toisena divisioonas. Neljäntenä konferenssis. Kahdeksantena liigas. Säkits johtaa maalipörssiä. Lanko pistepörssiä. Saleilla paras plus miinus. Apipulliinilla Jeremejevillä eniten voittoja. Charpentierillä paras maalikeskiarvo ja paras torjuntaprosentti. Apipulliinilla eniten nollapelejä. Kokoon ja Jereme ei ole pelannut eniten. Mä taidan lopettaa tällä kertaa tähän. Kiitos, jos jaksoitte katsoa ja nähdään taas.